Suomessahan mä olin töissä 20 vuotta päiväkotimaailmassa ja sitten tuli pojan jalkapalloharrastuksen perässä muutto tänne Espanjaan ja pakollinen alanvaihto. Totta kai se alussa vähän jännitti, mutta täällä Rainmakerillä saa kyllä niin hyvän koulutuksen ja perehdytyksen ja jatkuvaa tukeeni. Nyt tämän urakehityksen myötä niin olen huomannut, että kyllä meistä keski-ikäisistäkin vielä on ihan jopa niin kuin uuden urapolun aloittamaan. Ja ennakkoluuloja on paljon totta kai tätä puhelinmyyntialaa kohtaan, niin oli mullakin. Onneksi olin väärässä. Tämä onkin ihan kunniallista työtä, missä voi oikeasti ansaita rahaa ja vielä hyvällä omaa tunnolla. Työyhteisöhän meillä on täällä Rainmakerillä Torrevieham päässä aivan mieletön. Meissä ehkä yhdistyy semmoinen niin nuoruuden intous ja vanhuuden viisaus, tai miten sitä nyt voidaankaan sanoa. Rainmaker on aivan ihana työpaikka. Kaiken ikäisille kaikki saa samat mahdollisuudet aloittaa tällä urapolkua, että elän elämäni unelmaa ja katunut en ole pätkääkään. Eli tervetuloa kaikki halukkaat tänne Torrevieham Rainmakerille.